Nyt näytän, miten skootterivanteille vaihdetaan uusi päällyskumi. Hommahan alkaa sillä, että vanhasta lasketaan ilma pois. Venttiili takaisin, ettei mene hukkaan. Jättää vähän löysälle, niin pääsee palumaan lopuukin. Jos rengas ei irtua itsestään vanteelta, niin se voi polkia irti ympäri asti. Molemmin puoli. Reuna tuonne keskiurraan. Sitten väännellään kumi irti vanteelta. Painetaan toiselta puolen jollakin, että se on tuolla uraansa ja väännetään vastakkaiselta reunalta. Tietenkin hyvä varua, ettei sinne jää sisuuskumi välli. Näin. Sitä tiukemmassa, mitä pienemmästä renkaasta on kyse. Kyllä se sieltä lähtee, kun saa aluetta näin. Näin. Seuraavaksi pitää venttiilitappi saada pois tuolta reiästä. Tässä kiinalaisen kootterin alkuperäisessä kumissa on ihan innoittavan pitkä tuova. Sisukumi kyllä vaurioituu, jos venttiilin tappi jää tuonnekin. Noin. Sitten sisuskumi ja ulkokumi ja niin uloskone tulleet ja katsotaan, että jää tuohon. Väliin ja nyt pitäisi saada sitten toinenkin reuna kumista pois panteelta. Sisuskumissa on tasavaiheessa pois täältä. Eipähän me ainakaan rikki toisen reunan irrotuksen aikana. Toinen reunahan lähtee samalla lailla kuin ensimmäinen. Melkein jopa käsiin. Irti. Sitten vaan uutta kumia paikolle. Manne kannattaa enimmistä törsteistä puhistaa. Mä vähän pyhin saippua tähän reunaan, niin helpottaa pikkusen päälle asentamista. Pyörimissuunta erittäin tärkeä. Mulla on rumpujarru vasemmalla ja silloin renkaan pintakuvio osoittaa ylhäällä eteenpäin. Aletaan puristelle. Saa nähdä kuin tiukka tämä sitten. Jaa, meinas mennä kumpikin puoli samallakin. Sisuskumi puuttuu välistä. Saatan toisen puolen ottaa vielä aasta. Sitten vaan sisuskumi paikalle. Mä pistin tähän vähän ilmaa, että pysyy suorana. Jos se menee kovin ryppyyn ja punneille täällä kumis sisällä, niin sehän kohta puhki ja kiertää ihtiä vasten itsensä rikki. Niin vähän liikaakin meinaa. Puristua. Ja keto. Ja sittenhän se on tämä tympein homma. Venttiilitappi pitää saada tuonne venttiilin reikään ja
Se on kyllä näissä kiinalaisissa ainakin semmoista ahertamista, että hohoi. Taikka se Kiinasta johukko siitä, että tämä vanne on niin pieni ja kumitiukka, että ei jää oikein työskentelytilaa. Sieltä se vaan tuli. Sitten painella sisuskumi tuonne ja venttiilitappi siihen suoraan. Tässä välissä voi kans pistää vähän vielä ilmaa lisää, niin se on taatusti suora saa siellä. Ja sitten vaan suurta varovaisuutta noudattaen tämä toinen reuna paikalle. Suurta varovaisuutta siksi, että siellä on nyt se sisuskumi sisässä, jota ei tietenkään saisi puhkaista tässä viimeisessä työvaiheessa. Aina tunnustella, että jos jollakin vääntää, että ei ole kumi siellä. Sisuskumi siellä väliin. Äsken meni melkein vahingossa tämä kumi. Mikä yrittää. Ei meinaa mennä ollenkaan. Lasketaan taas ilmoja lähemmäs. Näin. Sitten vaan pyöritetään niin, että venttiilitappi tulee suoraan reiästä. Näin se ei ole semmoista kiristysmutteria, niin kuin polkupyörän venttiileissä on. Sitten vaan ilmaa rattaaseen ja toivotaan, että asennusvaiheessa ei tullut puhkastua tuota kumia. Nousee keviästi vanteille. Tupeille rengas olisi vähän vaikeampi. Tääköhän tähän pitäisi laittaa ilmaa. Eli kumisalue. Pistetään nyt 3,5, että katsotaan, että se on vanteen. Sitten katsotaan tämä reunaviiva, että se on ympäri vanteen yhtä etäällä. Ja kummallakin puolella. Silloin se rengas on oikein vanteella ja se ei pompota aijaisa. Tämä video oli nyt tässä. Ei muuta kuin morjesta vaan kaikille.